three, two, one. Oh, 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 oh. Yo, das ist Leben mehr. Hier ist Niggi und Max. Meillä on täällä maailman tulisin Carolina Reaper chili. Yeah. Nää on pohja. Mä voin sanoa, että yhden pikkupalan mun käteen mä söin sen tunti mulla aha kieli. Mä en kestä yhtään tulisuutta, mutta tässä on meidän tulisuuden ekspertti. Se aikoo tehdä sitä. Mä voin uskoa. Kato miten iso tää on. Wow. Tää on iso. Your boy Niggi and Mags. Mags, man. Fuck off fake bitches. Three, two, one. It's hot. It's hot, but I'm a motherfucking G, nigga, so I'm good, baby. Ah. Tää on maailman tulisin chili, maailman tulisin chili. Siis... Siis... Tätä hullumpaa äijää ei löydy oikeesti. Kuka ei pysty tähän, mitä tää just teki. Jos joku pystyy, mä annan sulle X-tärästen huppariin. Tee tää sama video, mä annan sulle X-tärästen huppariin heti. Let's get it, man. This is not a show like these times. Mä oikeesti kunnioitan tätä äijää niin paljon. Koska mä tiedän, mä otin yhden palan sitä. Mä otin yhden palan tota. Ja mun kieli oli tunnin ajan poltti ja mun vatsa oli ihan outona. Ja tää veti yksi kokonainen. Siis ihan hullu. Mä en tiedä oikeesti mitä. Mä luulin, että niinku se ottaa pieni palo ja laittaa pizza päälle ja jotain. Tällaista me oltiin sovittu, mutta se veti kokonaan se. Ihan hullu oikeesti. Ihan hullu oikeesti. Mä sano, ennen kuin te et oo itse kokeillut tota, te ette voi sanoa mitään. Te ette voi sanoa mitään ennen kuin te ootte itse kokeillut. Pikku pala. Ihan hullu. Hold up, bro. Give me a second, bro. Yeah, no bro. Okei, nyt se tarvii oma ajan. Se on oikeesti ihan paskana tossa. Mä voin kuvitella. Siis oikeesti, mä tunnen sen kivun nyt, tiedätkö, mä oon ihan hengästynyt, mä oon ihan, vaikka mä en ottanut sitä, mut mä tiedän sen fiiliksen, miltä toi tuntuu, että se otti toi. Tää on kohta kunnosta. Oh my god. Ihan hullu, bro. Siis oikeesti, mä en tiedä. Toi voi olla oikeesti tosi paha terveydelle. Oikeesti, menkää oikeesti seuraa tota Snapis. Ja menkää fiilaa sen musiikki ja muuta. Oikeesti mä arvostan niin paljon sitä, mitä se just teki. Ihan hullu. Mä en tiedä, onko kukaan Suomessa ikinä tehnyt tota. Ja mä voin sanoa toi jälkivaikutus toi jälkeen. Vessassa, oh my god, sun vatsassa. Ei. Siis toi äijällä on oikeesti munaa. Sillä on munaa tehdä toi. Oikeesti. Mä tuun mainostaa kaikki sen biisin, mitä se tulee tekemään tästä eteenpäin. Ihan hullu, bro. Mun arvostus nousi tuota äijää kohtaan 150%. Ihan hullu.
I want to tell something to the people. Slim Mill, I gotta give you props, bro. You're doing your thing in Finland, Suomessa. So. Thanks, man. Suomessa, mä voin sanoa tää. Mä rakastan Suomea, you know what I'm saying? And Suomi is Suomi at the end of the day, you know? Leijona, perkele, all this shit, right? Yeah. It's cool to see that you come here and you change the game and you start actually doing what you want. People really respect that. I really respect you for that shit. Right? Thanks, man. Thanks, man. I respect you for all the shit you're doing, man. And on top of that, the only reason I'm holding my composure right now is like the Carolina Reaper, that shit's hot. The Moisture Thigh, Nicki Mag spits hot. It's Christ. Starting to go away. It's starting to. Okay, pain, good. The pain's gone. I think I have to do that challenge with you again. Oh. This time I'm gonna do it on a full stomach. Because taking that shit on an empty stomach, bro, like Hetty, when it went down, I started feeling like it was like a ball of fucking heat. Like you know Dragon Ball Z, like you know, Goku, yeah. Kamehameha, it was like forming in my stomach. Yeah. I was like, yeah. New music video, Mommy featuring Zach Hayes, Kuvaya on Schwabe out here, Lahjakas, talented. You know who that is? 69 Savage. 69 Savage, shout out. New channel, Nicki Mags. Yeah, link down below. Down below. Mommy is the name of the song. It's for the girls, for the dudes too if you want. Let me know what you honestly think, man. And live your life how you fucking want to live it, right?